Erinomainen hankintamme on Foxista ketterä nuttuun ja on ollut kyllä hyvällä pelipäällä harjoitusotteluissa sekä sitten myöskin tässä kohtaa, kun nyt on Lempärillä paikka ja Jokerit siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Ensimmäinen tilanne Jokereille ja Leevi Lempäri harhauttelee limpun sisään ja Jokerit siirtyy kamppailussa 1-0 johtoon ja Connor Fly lähtee ketterä sentteristä tähän hyökkäyspään aloitukseen. Jesse Liuksela vastaa Liukselakin. Vanha tuttu ketterä hyökkääjä. Nyt on siitä loista paikka Akkilalla ja Akkila tasoittaa tämän ottelun yhteen. Aleksi Akkila ketterän oma kasvatti. Painaa limpu sisään ja peli on tasan 1-1. 23-vuotias ketterä hyökkääjä. Ja kun tulee viivaan Jere Vertaselle, Vertanen viime kauden pakki ja pistepörssi kolmonen. Nyt on sitten Forsblomilla paikka, mutta Santeri Lippiäinen ottaa ison torjunnan. Hyvin Jokerit jälleen sinne päätöpelin kautta. Luottanut yhden maalin kuudella yrittämällä, joten ylivoimaprosentti on 16,67. Kun nyt Kalajan niskainen syötössä katkaistaan Taskula. Nyt pinkoo Mäkinen myös mukaan tähän. Taskula syöttöön loistavasti Mäkiselle ja Mäkisen paikka, mutta Auvinen kestää. Santeri Haakana hakee kiekon omista ja lähtee sitten nostamaan Jokerin hyökkäystä. Forsblom nostaa limpun päätyyn. Santeri Lipiäinen puuttuu peliin. Joutuu viskarivaikeuksiin. Forsblom löytää Korhosen ja Jokerit siirtyy kamppailussa 2-1 johtoon. Joona Korhonen löytyy takatolpalta ja Korhonen naputtelee siitä sitten tämän kauden avausmaalinsa. Ja Jokerit kuskin paikalle ja loistava on myöskin Alexander Forslundin tarjoulu tähän maaliin. Tässä se tulee uudemman kerran. Rönkkösen sipaisu Ronkaisen edustelulinjalle. Ronkainen Taskula, joka löi viime kauden läpi tässä sarjassa. Nyt on Ronkaisen paikka. Auvinen kestää. Vielä on kiekko. Tulee siihen Tuomolan etäisyyksille, mutta ei saa siitä kiekkoa sisään. Taskula tosiaan viime kaudella kiekko poissa. Löi läpi, breikkasi. Teki hyvät pisteet Taskula. Laukaus lähtee, Auvinen torjuu, kiekko pomppii siihen eteen ja lopulta Auvinen myöskin saa pelikatkon aikaiseksi tässä vielä uudemman kerran. Taskulaan pyöräilys, Ronkaisen tilaisuus ja sitten vielä maalin edustalle kiekko tulee. Oksanen keskustassa, Korhonen hakeutuu maalin edustalle. Valtteri Jeskanen, Alexander Forslund ei lähde hakemaan nyt lättyä, pudottaa sitten viivaan. Jeskanen toimittaa ja kiekko pomppii sisään. Emil Oksanen taitaa olla pelaaja, joka ohjaa kiekon siitä sisään. Ja Jokerit siirtyy kamppailussa 3-1 johtoon ylivoimalla. Emil Oksanen kauden kolmas maali. Joten Oksanen jatkaa maaliputkensa kolmen ottelun mittaiseksi. Forslund uudestaan. Kiekkokone raksuttaa Jeskanen, Lempäri. Kiekon kanssa Lempäri. Tulee siitä vielä paikkaan. Lipiäinen torjuu eteen ja kiekko se tulee sieltä vielä peliin ja näin. Jokerit 4-1 johtoon juuri kun ketterä on täysilukuinen. Ja onko niin, että se on Leevi Lempäri, joka viimeisenä kun kiekko koskee? Kyllä vain. Ja Jokerit johtaa tätä kamppailua 4-1. Leevi Lempäri jatkaa maalitehtailuaan. Toinen osuma tähän kamppailuun. Mäkisen siirto keskialueelle Roope Turuselle. Turunen tulee sen jälkeen syvään. Lähtee itse perään Jeskanen. Hyvin Turunen. Karvaakin pois Akkilan laukaus. Nasahtaa sisään ja ketterä kaventaa otteluun 4-2. Ja Aleksi Akkilasta hän kuoriutuu vielä maalitykki. Akkila pamauttaa siitä kiekon sisään ja peli 4-2. Se antaa ketterälle vielä uskoa ja toivo kipinää tähän. Ketterälle puolestaan kauden ensimmäinen tappio. Haaparantaa tulee yli sinisen ja vielä lähtee laukaus. Auvinen torjuu ja näin on tämä ilta saatu taputeltua. Näin Jokerit kaataa ketterän maaleinen 4-2.